Joona Heritty, eli Johe. Ja pelipaikka on siellä, missä valmentaja sanoo, että ei ole sitä yhtä tiettyä paikkaa. Että pystyn kyllä pelaamaan vaikka maalissakin tarvittaessa. Viides kausimäkseissä. No, isot ja hyvät odotukset, että meillä on tosi hyvä joukkue kasassa. Henkilökohtaisella tasolla toivon, että saisin vedettyä ehjän kauden. Että ei taida niitä olla vielä yhtään. Että aina on ollut joku loukki ja se on pitänyt sitten enemmän ja vähemmän pois kentiltä. Se menee lasten kanssa touhutessa ja pihahommia tehdä. Matti Jussila. No, ensimmäinen liigamaali totta kai on yksi mieleenpainuvia. Ja Mad Max Kaste, minkä joutui tekemään, kun joukkueeseen tuli, mutta kyllä se kaikista paras, mikä jää mieleen, niin on joukkue ja ihmiset sen ympärillä. Futsal on parasta paikan päällä. Täällä on liigan kuumin joukkue ja paras yleisö. Mikä on tylsin urheilulaji ja miksi? Tulkaa paikan päälle pitää mekkalaa ja kannustaa meitä, tehdään tästä yhdessä hieno kausi.